Moikka! Mä ajattelin tällä kertaa vlogata sulle siitä, että millainen oli poliisin viikonloppu täällä Sisä-Suomen poliisilaitoksessa. Meillä on joka arkipäivä aina semmoinen tilannekeskuspalaveri, missä käydään näitä tapahtumia lävitse edelliseltä vuorokaudelta. Ja nyt kun on maanantai, niin palaverissa on sitten perjantai-aamusta maanantai-aamuun kaikki tapahtumat. Mä tiedän, että siellä on monenlaista ollut. Ja jos ajattelee meidän toiminta-aluetta, tässä on 800 000 asukasta, niin varmasti tehtäviä on paljon. Niitä on normaalisti ehkä noin 400 vuorokaudessa, siis erilaisia hälytystehtäviä ja rikosilmoituksia kirjataan niiden perusteella. Ja toisaalta sitten esimerkiksi sähköisenä rikosilmoituksena niin noin 300. Kesällä tämä määrä voi olla jopa tuplatkin, mutta että talvella sitten aina vähän hiljaisempaa. Mä menen käymään siellä tilannekeskuspalaverissa, mutta valitettavasti mä en voi ottaa sua sinne mukaan, koska siellä on aika paljon myös salassa pidettävää asiaa, mitä käsitellään. Mut mä palaan hetken päästä siihen, että mitä erityistä oli tässä viikonlopussa. Täällä mulla on kasapaperia, vaikka poliisitoiminta niin aika paljon muuta onkin, mutta mulla on vähän dataa tässä siitä, että miten se viikonloppu meidän alueella tosiaan meni. Se on varmaan kaikille ihan selvää, että lauantai, sunnuntai ja perjantai, lauantai välissä työt, niin ne on niitä poliisitoiminnallisesti aika lailla vilkkaimpia. Kesällä toki sitten voi olla arkipäivisikin hyvin vilkasta, kun on erilaisia festivaaleja ja juhlia ja ihmiset on lomalla. Viime perjantaina niin semmoinen 550 tehtävää, hälytystehtävää oli partioilla ja aika tismalleen sama väärä myös lauantaista sunnuntaihin. Ja sunnuntaina se sitten aina vähän rauhoittuu. Siinä oli vajaa 400 tehtävää sitten sunnuntai-aamusta maanantai-aamuun. Ja mitä käytännössä sitten partiot, minkälaisten juttujen perässä ne on, niin esimerkiksi omaisuusrikoksia oli 176 kappaletta. Tämä tarkoittaa kaikkia näpistyksiä, varkauksia ja muita vastaavia. Henkeen ja terveyteen kohdistuvia rikoksia oli noin 40, pahoinpitelyjä vastaavia. Ja rattijuopumuksia oli meidän alueella nyt sit 36 kappaletta. Ja tämähän on valitettavasti se määrä, minkä poliisi tavoittaa, että varmastikin siellä on yli 0,5 promillen ajokunnossa ollut enemmänkin porukkaa liikenteessä. Huumausainerikoksia oli 33 kappaletta ja erilaisia liikennerikoksia 114 kappaletta. Ja sitten niin näitä poliisilakiperusteisia kiinniottoja, mikä siis suomeksi sanottuna tarkoittaa päihtyneitä henkilöitä tai häiriöitä aiheuttavia henkilöitä, niin niitä oli noin 80 kappaletta. Eli aika lailla on ollut poliisin majoitustilossa kyllä sitten porukkaa. Mehän viedään näitä päihtyneitä ja häiriökäyttäytyneitä niin Jyväskylään, Tampereelle, Jämsään ja Saarijärvelle, että jossain kohtia voi olla kuljetusmatkat sitten aika pitkiä. Sitten rikosperusteisesti meidän hoteissa oli tai on edelleen reilu 40 henkilöä, joten kyllähän näissä sitä työaikaa menee aika rutosti. Ja nyt kuluneena viikonloppuna, niin juuri perjantainahan oli sitten Tukholmassa nämä valitettavan surulliset tapahtumat. Ja meillekin se vaikutti sillä tavalla, että tätä näkyvää partiointia sitten hiukan lisättiin tämmöisissä paikoissa, missä on paljon ihmisiä. Ja sitten lauantaina niin tiedotettiin jo eriksensä siitä tapauksesta, kun meille ilmoitettiin, että VR-junassa olisi joku mies aseen kanssa. Ase olisi siis kassissa, eli hän ei ole mitenkään sillä uhannut ja poliisi tarkasti tämän, että pitääkö se tietopaikkaansa ja
näin oli ja sieltä sitten otettiin kiinni 21-vuotias mies. Mutta hän ei tosiaan aiheuttanut vaaraa kenellekään eikä uhannut mitään tai ketään sillä aseella. Mut aika monenmoista oli tänäkin viikonloppuna Sisä-Suomen poliisilaitoksella tehtävää. Ja monien näiden juttujen tutkinta ja selvittäminen jatkuu sitten meidän tutkijoiden kesken. Ja tapauksesta riippuen niin joistakin viikoista, joihinkin kuukausiin, niin voi kestää sitten näiden juttujen tutkinnan. Mut tällaisia terveisiä Sisä-Suomen poliisilaitokselta. Mä toivotan sulle rauhallista viikkoa.